38. Kolmekymmentäkahdeksan. U taksiju. Taksissa. Molimo vas, pozovite taksi. Olkaa hyvä ja tilatkaa taksi. Koliko košta do željezničkog kolodvora? Paljonko matka rautatieasemalle maksaa? Koliko košta do aerodroma? Paljonko matka lentokentälle maksaa? Pravo, molim. Eteenpäin, kiitos. Ovdje desno, molim. Tästä oikealle, kiitos. Tamo na uglu lijevo, molim. Tuon kulman jälkeen vasemmalle, kiitos. Meni se žuri. Minulla on kiire. Ja imam vremena. Minulla on aikaa. Molim vas, vozite sporije. Ajakaa hitaammin, kiitos. Stanite ovdje, molim. Pysäyttäkää tässä, kiitos. Sačekajte momenat, molim vas. Odottakaa hetki. Odmah se vraćam. Palaan pian. Dajte mi račun, molim. Voisitteko antaa minulle kuitin, kiitos? Nemam sitno. Minulla ei ole pikkurahaa. U redu je. Ostatak je za vas. Se on hyvä näin. Saatte pitää loput. Odvezite me na ovu adresu. Ajakaa minut tähän osoitteeseen. Odvezite me do mojeg hotela. Ajakaa minut hotellilleni. Odvezite me do plaže. Ajakaa minut rannalle.